Kyllä, minä koen olevani maahisten vaihdokas. Minulla on ollut ystäviä lapsuudessani. Olen 34-vuotias. Olen harkinnut kameran hankkimista siitä asti kun aloin kokemaan epätavallisia kokemuksia. Halusin todistaa niistä läheisilleni koska he eivät uskoneet minua ja alkoivat ottamaan minuun etäisyyttä. Tämä on kivaa mutta myös vakavaa. Kyllä minä jollakin tavalla kaipaan nähdä oikeat vanhempani ja heidän maailmansa. Haluan tietää miksi he toivat minut ihmisille. En ole nähnyt koskaan mitään epätavallista mutta kerran metsässä ollessani veljeni kutsuivat minua. Olen myös kokenut maan alla virtaavia voimia ja tiedän että ne seuraavat elämääni täällä. Olen vastenmielisen näköinen. Vihaan kasvojani, silmiäni ja korviani. Uskon että maahisten silmissä olen kuitenkin normaalin näköinen. Lisäksi ihmisten ruokatottumukset ovat tehneet minusta sairaan ja heikon. Vasta nyt olen alkanut ymmärtää mikä ruoka sopii minulle. Erilaisuuteni takia olen syrjäytynyt ja vähäpuheinen. Monet kansantarustossa kerrotut olennot pohjautuvat todellisiin elämänmuotoihin. Pidän mahdollisena että maahisten lisäksi on olemassa toisenlaisia olentoja. On myös mahdollista että nämä kaikki tarkoittavat loppujen lopuksi yhtä ja samaa olentolajia. Minulla ei ole minkäänlaista lääkitystä, mielenterveysongelmia tai masennusta. Olen käynyt peruskoulun. Minä vihaan teitä irvailijoita ylitse kaiken.